Lähtö hyväksytään yksi taistelu. Jaska pitää serralta kärkipaikkaa. Kaksi Tirskeri vaatii siltä vauhtia ja kolmatta näiden rinnalla kolme vilunkipeli. Sitten 10 metriä rakoa neljä Vilman Vilppi. Enemmän rakoa tulevat viisi Hurmaava Oiva ja kahdeksan Colorado. Colorado on hyvässä vauhdissa. Ollaan ensimmäisessä karteessa ja kerestä laukkaa yksi taistelu Jaska. Näin johtoon ensiksi kaksi Tirskeri, mutta sen rinnalta kolme Vilunki peli hakee johtopaikan kaksi Tirskeri seuraa ja neljä Vilman Vilppi on kolmantena. Sitten on jo 30 metriä rakoa ravirytmisen löytänyt yksi taistelu Jaska. Siitä parikymmentä rakoa numero on kahdeksan Colorado. Sitä lähestyy toista rataa kuusi Ojalan Vilkas. Avauspuolikas numerolle kolme Vilunki peli aikaan 33.0. Hylätään yksi taistelu, taistelu Jaska, Juha-Pekka Hanhimäki, pitkä laukka, hylätty numero yksi. Puolitoista kerrostaa matkaa maaliin takaporukoissa. Seuraavana on sitten seitsemän Muro Liiso, numero kuusi Ojalan Vilkan rinnalla, joka on kääntänyt sisäradalle. Takasuoraan mennään. 300 metriä matkaa maaliin, niin sitten takajoukoissa on seuraavana kun numeron kuusi jälkeen numero viisi hurmaava oiva. Ollaan kaartumassa etu suoralle. Hurmaava oiva seuraa kymmenen mölinä. Hylätään yksi taistelu. Jaska Juha-Pekka Hanhimäki pitkästä laukasta hylätty numero yksi. Ja tuhannen metrin väliajaksi ensimmäisessä lähdössä 33,0 tasaista kolmea kolmea on menty. Ja kärjessä on kolme vilunkipeli. Johtavan takana on kaksi Tirskeri, neljä Vilman Vilppiitausta rataa ensimmäisenä. Näiden rinnalla hylätty yksi taistelu jaska, sitten 10 metriä rakoa, 8 kolon rado, tämän tuntumassa 7 muro lii, 10 metriä rakoa tulee viisi hurmaava oiva. Ja tallikarteista kärjellä on runsaata 800 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa numero kolme Vilunki-peli. Neljä Vilman Vilppi on puolittain sen rinnalla. Kaksi Tirskerioni johtavana takana. Tämä kolmikko johtaa runsalla kymmenellä metrillä kaksikkoa. Kahdeksan Colorado ja seitsemän Muroli Colorado Haparoi. Pysyy kuitenkin ravi ja kärkeen on siirtynyt neljä Vilman Vilppisen tahtiin kolmannen puolikkaan väliajaksi 31,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja neljä Vilman Vilppi johtaa kolme villonky tulee johtavana takana sitten kaksi tiirskeri tulee kolmantena sisällä. Sen rinnalla on hyvässä vauhdissa seitsemän muroli. Muroli on siirtynyt jo kolmanneksi, kun on 400 metriä matkaa maaliin. Kärjessä on numero neljä Vilman Vilppi. Se johtaa runsalla 10 metrillä kaksikkoa kolme Vilunku peli. Neljä Vilman Vilppi näiden rinnalla on hylätty yksi taistelu jaska. Runsaat 200 metriä matkaa maaliin. Neljä Vilman Vilppi johtaa seitsemän muroliin lähtee tavoittamaan. Muroli tekee pitkää sitkeää kirjaa. Neljä Vilman Vilppi jatkaa kuitenkin kärjessä. Seitsemän muroli tulee haastamaan edelleen. Siellä on ulkoradalla hylätty yksi taistelu Jaska. Kärjessä on neljä Vilman Vilppi. Seitsemän Muroli haastaa sitä hyvin. Neljä Vilman Vilppi kuitenkin pitää kärkipaikkaa. Seitsemän Muroli tekee viimeisen hyökkäyksen ja tiukkaa numeroiden neljä ja seitsemän välillä. Viimeiset 500 metriä lähdössä yksi joka on 35,5, siis Fem, 35,5. Nyt on 10 minuuttia aikaa lähdön kaksi esittelyyn, deflering de om Lähden yksi voittajaksi vahvistetaan seitsemän muroli Pertti Niveri, kilometreillä 31,4. Jeetu suoralle esittäytymään saapuu ensimmäisen lähdön voittanut numero seitsemän Muroli. Sen on kasvattanut Juhani Pietiläinen ja Mikko Raskinen Iitistä omistaa. Pertti Nimeri ja valmentaa. Voittotulos. Tämän seitsemänvuotiaan ruunan uran uusi ennätys 31.4. Muroliille samalla uran 20. 10. starttiin napsahtaa tästä Vermon ensimmäistä lähdöstä uran avausvoitto. Siitä oikein lämpimät onnittelut. Tuleereistys kuuluu seitsemän muroliin, neljä Vilman Vilppi, yksitoista Mumina, Shoo Fyra Elva, Onyx Fyö Delimo.